Mä en tiedä, onko alkoholi ollut minkään osuutta asiaa, mutta tiettyjen sanojen perusteella niin Juuso kasas niistä tämmösen niinku rakkausrunon teidän kohtaan. Juuso ajatteli lukea sen ääneen. Pitäisikö Teija vaikka istua? Kannattaa. Mä oon vähän niinku alustavasti kuullut näitä sanoja, niin ehkä mä istun. Oikeastaan tässä voisi yhtä ainoastaan Juuso. Korpo. Alustetaan tätä sanavalikoimaa, että niinku mun piti laatia tämmönen runo erittäin kauniista sanoista, mitkä kiitos teille kaikille miespuolisille henkilöille oli laadittu tämmönen lista, mistä nämä piti synnyttää, ja muun muassa sanoina oli penetraatio, vagina, dildo, persreikä, posliini, Annan silmä. Ja tätä käyttää mun piti laatia tämmönen rakkausruno. Tää lukee täällä tekstissä otsikolla rakkausruno. Rakas vaimoni. Olin kuin komea jöpöposliini, kun pehmeät huulesi koski huuliini. Polin takiasi 100 kilometriä persreikä ruvella. Kun perillä olin, sä otit mut vastaan rakkaudella. Pesä taisi olla hyvinkään kohdalla mielessä, maistui kuumat päivän tie kielessä. Vihreä pienar oli ajeltu paljaaksi, Annan silmää luulin hallusinaatioissa tursaaksi. Rehtori hymyili minulle vienosti, tunsin sen rohkeaksi ja haluttomaksi riemuksi. Kaverilla oli korkealle asetettu rima. Puistolan kaiffari ajatteli, että se olisi kuin makea siva. Mitä helvettiä se tarkoittaa? Rakkaan Tean synnytyshetki tuntui siltä kuin apinan raivon täyttämä hetki. Myyrmäen liittymässä seisoi sotaveteraanit kuin kylmät dildot. Teja oli mielessäni, eikä nimettömät kirjat. Vakina on polttaripoikien mielessä. Leijonat ovat Moskovassa suuressa liemessä. Pallot ja neliöt on insinöörillä syvällä päässä. Penetroi tummat pilvet, aurinko hyvällä säällä. Rakkaudella Juuso Tealle 28.4. Teija